Kaveritkin sanoo mua nykyään Sakuksi. Aluksi mä olin ihan tavallinen nuori. Sitten mä ajauduin vähän väärää porukkaa. Koulukaa sitten napannut yhtään. Pystyin itse ilmaiseen lähinnä vaan seiniä töhrimällä. Mun elämäni sai uuden suunnan, kun jäin siitä sitten kiinni. Sitten mä tajusin, että kulttuuri on mun juttu. Mä osaan näytellä, oon taiteellinen ja räppikin sujuu. Nyt on niinku tosi vapautunut ja turvallinen fiilis, kun pistää tän sakupuvun päälle. Mä en vaan osaa elää ilman sitä. Onhan tästä tietty tullut vähän ongelmia. Tyttöystävä lähti kävelemään. Se ei oikein jo tahtonut ymmärtää, että Saku on mua ja mä oon Sakua. Kaikki vaan ei tajuu. Mutta on tässä hyviäkin puolia. Tää on tuonut sisältöä jo mun elämää tosi paljon. Ja onhan Saku Stars aina kerran vuodessa. Ja se on kyllä vuoden kohokohta. Saa katsoa oma, ihan oma itsessä. Ja saa vähän revitelläkin elämässä. Antaa palaa vaan.